from Flint, Michigan. I was playing in Houston in the International Hockey League before I came here. I've been to 3 Tampere Cups and 2 World Championships. Tim Thomasin alku ei suinkaan ollut helppo, sillä Espoo aloitti hyvin. Marko Palo vei jo ajassa 2.58, vieraat 1-0 johtoon. Mutta IFK toipuu nopeasti ja kultakypärä Jan Chalun tasoitti ylivoimalla Juha Davidssonin syötöstä. Ja vain vajaa minuutti edellisestä iski nuori Kari Kalto ensimmäisen SM-liigan maalinsa ja IFK on 2-1 johtoon. Toisessa erässä pelasivat maajoukkuepuolustajat Timonen ja Karalahti upeasti yhteen ja sen päätteeksi Karalahti teki IFK:n 3. maalin. Ex-kapteeni Mika Kortelainen oli sitten asialla, kun ensin Nils Ekman otti 5 minuutin rangaistuksen plus pelirangaistuksen korkeasta mailasta ja Kortelainen vähän onnekkaasti Kautosen mailan kautta vei IFK:n 4-1 johtoon. Loppunumerot viimeisteli Jari Laukkanen 3. erässä. IFK voitti 5-1. Mika Kortelainen pelasi 400. SM-liigaottelunsa. Helsingissä yleisöä komeasti yli 7000. Tim Thomasille kertyi liigadebyytissään 31 torjuntaa.